Huomenta kaikille ja tervetuloa tähän VAMO-hankkeen opintopiiritapahtumaan. Ja ajatuksen on tänään, että kuullaan hyviä alustuksia ja käydään keskustelua johtamisesta, palveluiden hankinnasta sekä palveluiden kirjaamisesta. Ja päivän kuvio on sellainen, että alustusten jälkeen varataan semmoinen 5 minuuttia, että jos on ihan yksittäinen kysymys, minkä juuri siinä hetkessä alustajalta haluaa kysyä, niin se on mahdollista. Mutta sitten aamupäivän aiheista jatketaan keskustelua lounaan jälkeen, siinä on sitten paremmin aikaa. Mutta varataan pieni hetki jokaisen alustuksen jälkeen sitten ihan yksittäiselle kommentille tai kysymykselle. Mutta ihan ensiksi minä pyydän avaamaan tilaisuutta Päivi Nurmi-Koikkalaisen täältä THL:stä. Ole hyvä, Päivi. Kiitoksia, Riitta. Ja hyvää huomenta kaikille ja kiva, kun olette tulleet paikalle. Sieltä on vielä lappuja, aika iso liuta tuolla 23, kun äsken laskin, jotka on ilmoittautuneet. Ja sitten on vielä runsaasti ihmisiä, jotka on yhtäkkiä päättäneetkin, että ovat etänä. Että terveisiä sinne etäyhteyksien päähänkin myöskin. Ja se on hienoa, että me kokeillaan tänään tämmöistä etäyhteysmahdollisuutta ja nämä tilaisuuden diat ja muut asiat, niin tullaan laittamaan VAMOn maaspalvelun käsikirjan soveltuviin osin sit sinne. Että jos joku ei halua, että kasvot näkee, niin pitäisi ilmoittaa tälle neidille, joka tuolla käyttää näitä kameroita, tai sitten Marika Kangasaramolle, joka on tässä edessä. Ja Marika, vilkutat, varmaan kaikki tuntee Marika. Marika on meidän VAMOn maaspalvelun käsikirjan päätoimittaja. Ja hän on siinäkin tässä prosessissa. Mä näytän tämän aamupäivän ohjelman. Tämä on tilaisuuden avaus ja johdatus päivän aiheisiin. Mä yritän sanoa, miksi tämä tilaisuus on tehty. Tämä on itse asiassa Riita ja mun työskentelyn VAMOn johtamisen opintopiiri vedetään. Ja tämä on yhden seminaarin ajatus sitten ollut, että tehdään tämän tyyppinen pohdinta yhdessä. Tänään puhutaan apottista. Sitten puhutaan Exoten kokemuksista ja sitten on FCG:ltä välineistä vähän ja sitten Eteva näin aamupäivällä. Mutta tässä on tämmöinen vihreä tie ja mä ajattelin, että nyt, kuinka moni teistä on tekemässä esimerkiksi valinnanvapaudesta lausuntoa tai jotenkin. No aika moni. Ja kuinka moni onko joku, joka ei ole kuullut sotesta mitään tällä viikolla? Ei ole ketään. No, tässä me eletään semmoista yhteiskunnallista aikaa, että ei oikein tiedä, minkälainen polku on menossa ja mihin se menee, mutta johonkinhan me ollaan menossa. Ei me nyt tähänkään pysähdytä ja sitten asioita pitää katsoa vähän ja johtaminen ja yleensä niin kuin siinä perusasiakkaiden kanssa, niin siinä perustehtävän tekeminen on hirveän tärkeää. Me ei voida pysähtyä ja meidän pitää luoda oma maailmamme, jos ei sitä ylhäältä anneta tai sivusta anneta tai jostakin. Tehdään sitten vaikka oma polku tällä hetkellä. Tai jollakin tavalla pitää tietää, mihin päin kulkee ja millä voimavaroilla. VAMOn johtamisen opintopiirin tavoitteena on ollut työskennellä johtamiseen liittyvien teemojen parissa. VAMOhan on tämmöinen ESR-hanke, jossa on Rovaniemen johtaa sitä, Rovaniemen Lapin yliopisto johtaa sitä varsinaista tutkimusosaa ja muutenkin sitä hanketta. Ja sitten tuo kehittämisosa on tämä THL, ja sitten on kuntia, Exote, Eteva, on palvelutuottaja, Espoo, Rovaniemi, Invalidiliitto ja Kynnys ry. Tämä on tämä porukka. Ja Stina on tässä nyt, jos voit nousta, Stina Sjöblom on meidän kehittämishankkeesta vastaava henkilö täällä THL, ja kuinka moni on nyt täällä VAMOssa, voisiko nousta kaikki? Eli tämä on hyvin vamotettu. Kiva. Ja meillä on VAMO-esitteitä tuolla pöydillä. Niitä käytetään ja kysykää meitä. Tämän päivän tarkoitus on, että me keskusteltaisiin ja puhuttaisiin ja oltaisiin sillä yhteydessä. VAMOn tavoitteena on siis rakentaa vammaissosiaalityön asiakasprosessi sillä tavalla, että se tukee asiakkaiden osallisuutta todellisuudessa. Ja miettii ja löytää erilaisia työvälineitä ja pohdintoja. Ja jossakin vaiheessa me ymmärrettiin yhtäkkiä lähinnä Riitankin kanssa, ja meidän keskustelussa täällä THL:ssä, että missä se johtaminen on. Ja tehdään hirveän hyvä hanke, hirveän hyviä asioita, asiakasosallisuutta, osallisuusryhmiä, työvälineitä.
Mutta mihin maaperään se sitten, että kuka sen niinku vie eteenpäin sit yhdessä niiden perustyöntekijöiden? Johtaminenhan on sitten se, että johtajien pitää sitoutua niihin asioihin. Ja nyt me yritetään löytää näitä johtamisen työpaloja. Ja eli ymmärrys vammaispalveluun liittyvissä johtamiskysymyksissä, sitä me yritetään katsoa. Johtamiseen liittyviä tietoa, työvälineitä ja pohdintaa saada koottua VAMOn toteutuksen tueksi. Me on käynnistetty tämän vuoden tammikuussa ja meillä on ollut tätä ennen 5 semmoista työpajaa, joihin on tullut vapaasti ihmisiä. Ja tämä nyt ihan teille kutsuksi, kun katsottiin tuolta Innokylän sivuista, innokylä.fi, niin siellä on VAMO-sivut, niin siellä on johtamisen osa, niin siellä me aina ilmoitetaan niistä tilaisuuksista. Ja ne on yleensä pienemmässä tilassa ja sitten me keskustellaan. Siellä on yleensä 1 tai 2 alustusta ja sitten me käydään niitä keskusteluja. Siellä on ollut osallisuudesta, sitten siellä on ollut mittareista, RAIsta, sitten on ollut... Riitta, muistatko, mitä meitä on kaikkea ollut? Meillä on ollut, sitten meillä on strategiasta, se on jo pitänyt strategiasta ja rakenteista. Ja sitten meillä on ollut, viimeksi meillä on ollut erinomainen tilaisuus tuosta, tai kaikki näin on ollut, mutta viimeisimmäksi niin on ollut tämmöinen, miten muutoksissa johdetaan henkilökuntaa. Ja siitä on, ne kaikki aineistot on nyt jaettu sinne Innokylään, että kannattaa käydä katsomassa, jos asia kiinnostaa. Ja ilmeisesti kiinnostaa, kun olette täällä. No miksi johtamisen kehittäminen on tärkeää, niin kuin nytte. Tämän päivän Hesarissa oli joku semmoinen artikkeli, kuulin, että en ole ehtinyt sitä ihan kokonaan havainnoimaan, mutta jonkun ison organisaation johtaja oli ymmärtänyt yhtäkkiä, että johtaminen onkin semmoinen ihan niin kuin oma työnsä. Että johtaminen on niin kuin ihan niin kuin semmoinen osa työtä tai ihan kokonainen työ. Että sitä ei voi niin ihme asiantuntijan, isoa organisaatiota ei voi johtaa niin ohimennen asiantuntijana. Kerran kuulin sillä tavalla, että joku sanoi, että hänen pitää olla parempi kuin hänen omat asiantuntijansa. Se kuulosti minusta tosi pahalta. No tämä Hesarin johtaja oli nyt ymmärtänyt, että hänen pitää palkata itseään parempia asiantuntijoita. Mä oon aina sanonut, kun mä oon johtanut palvelutaloa, niin mä oon ottanut mieluummin paremman keittäjän kuin itse. Ja paremman huoltomiehen kuin minä itse. Ja paremman avustajan kuin minä itse, ja taloushallinnossa tarkemman talousihmisen kuin oma itse, koska palkanmaksu pitää olla. Ja ilo on ollut usein toimia semmoisten oikein hyvien ammattilaisten kanssa. Eli johtaminen on hyvin tärkeä asia, josta pitää tietää, missä mennään. Mutta erityisesti tässä muutostilanteessa, tässä on tämmöinen myrskyinen Porkkalan kallio. Ajattelin, että on ihan hyvä välillä katsoa niin kuin näitä kuviakin, eikä vaan... tekstejä tässä vaiheessa. Jotenkin pitää niin kuin tässä maailmassa niin pitää yrittää hahmottaa, että mitä on tulossa, minkälainen sää on tulossa ja missä ympäristössä me toimitaan, mitkä on ne karikot. Ja sitten pitäisi ymmärtää, mitä välineitä on käytössä. Ja tämä vaatii semmoista pohdintaa, koska asiat on muutoksessa. Onko olemassa tietotekniikkaa, onko järjestelmiä, minkälaisia asioita on tulossa. Ja sitten ehkä se kaikista tärkeä, että mihin ihmeeseen ollaan menossa, eli että mikä on se tavoite. Ja ketä meillä on mukana siinä, ja ketä puuttuu. Että tämä kokonaisuus on kyllä hyvin haastava, ja pahinta mitä mun mielestä voi tällä hetkellä tapahtua, että hanskat niin kuin tippuu käsistä. Eli lopetetaan johtaminen, lopetetaan työn tekeminen, ajaudutaan sen tyyppiset, ja odotan eläkettä, siirryn. Vuorotteluvapaalle. Ihan hyvä, jos joku haluaa siirtyä, mutta joku syy, mä tiedän, Merja on ollut vuorottelua, ihan hyvä. Hän lupasi tulla takaisin. Syyllisyys iski. Ei vain. On muitakin. Olen sanonut aina, että on hyvä mennä välillä vähän kauemmaksi, eli katsoa sitä karttaa kauemmaksi, mutta on kiva, kun tulee takaisin. Jos mun yksi hyvä työkaveri STM:stä siirtyi just viime keväänä, sanoi, että soitti mulle, että mistä hän saisi sijaisen. Mä sanoin, että jos lupaat tulla takaisin, niin mä hankin. Minä sitten hankittiin. Hyvä sijainen. Mutta semmoinen niin tekemisen juttu, ja sitten välillä voi käydä lepäämässä tai jotakin löytämässä uuden opiskelemassa. Mutta oleellista on, että me ollaan niin kuin dynaamisia. Koska se tulevaisuuden haasteet ja mahdollisuudet on niin kuin hahmotettava. Tässä on hauska juttu. Mä en tiedä, kuinka paljon teistä on lukenut Lapin alueen nyt Kemin tilanteesta. Se on Kemin kuva. Mä ajattelin, että tämä voisi olla poliittinen kannanotto, mutta ei ole. Mutta että nuorimmin veljeni asuu Kemissä ja hän on lähettänyt mulle hyviä kuvia. Niin sitten mä ajattelin, että laitetaan tämä Kemi.
Eli haasteita on ja pelkoja on, ja en ottamatta mitenkään kantaa Kemin alueen ratkaisuihin, niin erilaisia ratkaisuja on olemassa. Sitten täytyy miettiä. No sitten on mahdollisuuksiakin sillä tavalla. Ja yksi isoin asia on se, että pitäisi kerätä tietoa, jotta voi ymmärtää se asia. Tiedon avulla voidaan rakentaa ymmärrystä. Ja se on yksi ehkä tärkeimpiä asioita. Ja joskus usein on ajatellut sitä, kun on ollut itse pomona jossakin, että kaikista tärkeintä on ollut se, että sitten työkaverit on tuonut sitä omaa näkemystään, sitä omaa tietotaitoansa siihen yhteisen päätöksen tai oman päätöksen tueksi. Et johtaja kyllä kantaa sitä päätöksestä sitä vastuun, mutta se on työntekijöiden ja sen koko työyhteisön asia on tuottaa sitä tietoa. Kertoa niistä ongelmista, niistä asioista, mitkä on hyvin ja mitkä on huonosti. Mitä ei saa korjata, kun se on jo valmiiksi kunnossa, ja mitä pitäisi korjata. Niin se on meidän jokaisen velvollisuus tuottaa sitä tietoa. Ja tänään me käydään tämmöisiä työvälineitä, kun mua kiinnostaa, mitä Apotis oikeasti tehdään, ja olisiko siitä kenellekään iloa sitten, ja johtamiseen iloa. No, sitten mua kiinnostaa myöskin, jos mennään tuonne taaksepäin. Sitten mua kiinnostaa, siis tosiaankin, että on ihanaa, kun apottilaiset lupas tulla, koska se on musta mielenkiintoinen hanke. Sitten Eksoten kokemuksia. Mä tiedän, että Merja on tullut nyt sitten vuorotteluvapaalta ja hänellä on virkeät aivot ja Kaisa ja muut on tehneet siellä. Et mitä te olette puuhannut? Me ollaan väännetty joskus keväällä, että mitä tietoa sieltä asumisyksiköstä pitää nousta vammaispalvelujen johtajan tasolle. Ja kaikkea muuta. No sitten on tämä FCG, FIM ja muut välineet. Mitä ajatellaan siellä? Minkälaisia välineitä? Tämä on yksi esimerkki. Ja sitten Etevasta. Tämä palveluratkaisut. Kun myydään palveluja toiselle puolelle. Mä toivon, että nämä niin kuin inspiroi meitä. Meillä on tapana THL:ssä, tässä meidän vammaistiimissä, rakentaa palvelut tai näitä seminaarit sillä tavalla, että edes itse viittisi tulla paikalle ja itse hyötys. Et on asioita, joita on niin kuin kiinnostavia, että kaivetaan vähän eteenpäin. Ja sitten meillä on ollut ilo Riitan kanssa tehdä myös näitä seminaareja ja muiden tämän vammolaisten, että me ollaan niin kuin, ehkä meitä kaikkia on kiinnostanut tämä asia. Että mitä me ollaan tekemässä. Eli tämä olisi niin kuin tämän päivän juoni. Tuli mennessä lounas tulla tuohon äkeen, mutta näin. Kiitos kun tulitte. Vaikuttakaa tähän päivään yhdessä. Ja jatketaan sitten keväällä. On tarkoitus jatkaa näitä opintopiiripaloja ja ehkä miettiä jotakin muitakin asioita. Et Suomessa tulisi vammaissektorilla ainakin vähän paremmin ja edelleen hyvin johdettu. Kiitoksia. Kiitos Päivi. Ei oikeastaan muuta kommenttia kuin sellainen, että me ollaan nähty jotenkin, niin kuin Päivi tuossa sanoikin, niin tämä johtaminen aika tärkeänä asiana nyt tässä koko murroksessa ja myös siinä, että me, jotka sitä toimintaa siellä kentällä johdetaan, niin me tarvitaan niin kuin toinen toisiamme ja toistemme ajatuksia ja näkemyksiä niistä. Ja on ollut kyllä ilo katsoa tuossa meidän opintopiirissä, että siihen on tullut paljon ihmisiä, jotka ei varsinaisesti ole vamossa. Ja ne keskustelut on ollut hyvin hedelmällisiä ja niin kuin innostuneita, että aina meinaa aika loppua kesken. Ja kyllä sieltä ei niin kuin sille takki tyhjän lähde koskaan, että päinvastoin aina on niin kuin saama puolella, kun niitä keskusteluja kuuntelee. Joo, ja sen me ollaan opittu, että sinne pitää ottaa vähän isompi tila kuin mitä ilmoittautuneiden, koska edellisenä kerralla tai yhtenä kertana oli ilmoittautunut 4 ihmistä, ja sitten lopulta oltiin semmoisessa 6 hengen tilassa 12 ihmistä. Tunnelma oli tiivis. Ja siinä on ollut asiakasjärjestöjen asiakasedustajia, sitten on ollut palveluntuottajaedustajia ja sitten sosiaalityöntekijöitä ja päälliköitä. Et se on musta ollut, ja ollaan kovin avoimesti keskusteltu, jos joku haluaa tulla semmoiseen niin kuin turbulenssiin miettimään ja positiivisessa hengessä. Se on ollut yllättävää. Hienoa. Juuri näin. Hyvä. Mutta nyt me jatketaan päivää eteenpäin. Eli Apotista meille sitten tulisi kertomaan Päivi Männistö ja Antti Salmela. Tervetuloa.